Moi, mä oon Serko Rantanen ja tervetuloa mun pysäkille. Idea tähän pysäkkiin lähti siitä, kun vanha kaveri Valmani Aki soitti, sanoi, että haluaisi vähän tulla Helsinkiin ravintolaa kokeilemaan. Ja sitten päätettiin, että mikä olisikaan tällä hetkellä parempi, kuumempi ravintola kuin edulliset hinnat vilkkaimmalle paikalle koko Helsingistä. Sitten päädyttiin tänne rautatietunneliin. Sitten mä itse, kun mä kuljen metrolla yleensä töihin tuohon Bunnamiin, niin mä oon huomannut, että tässä on tämmöinen erittäin mahtava kulmahuoneisto tässä niin kuin ehkä vilkkaimmalla paikalla. Liukuportaiden niin kuin tullaan junasta, tullaan metrosta, joka puolelta ihmiset kulkee sadoittain, varmaan tuhansittain päivittäin läpi. Katoin vaan, että liiketila on tyhjänä, kysyi Akilta, että olisiko se toi. No, sehän kävi molemmille. Ravintolan konsepti lähti ehkä kehittymään eniten siitä, että mä oon koko elämäni kohta 20 vuotta tehnyt töitä illallisravintolassa. Enemmän ehkä fine dining, casual ravintolassa. Niin nyt haluttiin tarjota oikeasti jotain niin kuin edullista kiireisille ihmisille aamusta iltaa 7 päivää viikossa. Eli tarkoitus olisi just tuoda ihmisille, töihin matkaaville ihmisille vähän jotain vaihtoehtoa niin kuin kaupan kolmioleiville tai jollekin muille tämmöisille niin kuin kahvilatuotteille. Eli nyt tuodaan vähän niin kuin street foodia lähemmäs kiireisiä ihmisiä. Meidän vahvuus ja erikoisuus ehkä tässä ravintolassa on se, että itsellä kuitenkin tosi pitkä ravintolahistoria erilaisista konsepteista, Akilla vielä pidempi. Eli niin kuin osaamista löytyy vähän, että meilläkin on, niin kuin meillä on Aasian makuja, meillä on Philly cheesesteakia, meillä on hodareita, meillä on niin kuin makuja oikeasti ympäri maailmaa, Aasia dumplingeja, thai-salaattia. Et me ehkä erotutaan sillä, että me tehdään vähän jotain muutakin kuin sitä, mihin on niin kuin totuttu tällaisissa niin kuin kauppakeskus kautta asemapaikoissa. Siis mun suunnitelma ravintoloitsijana kautta kokkina on ehkä nyt kokeilla vähän rajoja. Et niin kuin sanottu, mä oon tehnyt aika pitkään illallisjuttua. Nyt tullaan ihan tosi ääripäähän. Nyt me mennään niin kuin alta 10 € annoksiin, mitkä on tarkoitus saada muutamassa minuutissa asiakkaalle joko täällä syötäväksi tai mukaan. Niin nyt on ihan kiva nähdä, miten tällainen ravintola lähtee toimimaan. Niin jos kaikki menee hyvin ja niin kuin ne yleensä on mennyt, niin voi olla, että näitä tulee vähän lisääkin jonnekin.